Moro! Se oli tuossa Rubeconin viime viikonloppuna ja siellä totta kai oltiin. Mä tässä 5 vuotta käynyt Rubeconissa joka vuosi ja edelleen oli hyvä meininki. Tänä vuonna tietysti iso juttu oli se, että Rubecon oli nyt ensimmäistä kertaa messukeskuksessa. Tai siis eihän se ensimmäinen kerta ollut vuonna 1995 oli ensimmäinen messukeskus Rubecon, mutta se oli ehkä vähän erilainen kuin tänä vuonna. Tänä vuonna tosiaan Dipoli on nyt remontissa, niin lähti Rubecon sitten remonttia pakoon messukeskukseen. Ja sieltä löytyi itse asiassa ihan hyvät tilat. Täytyy sanoa, että mä tykkäsin kyllä kovasti. Noin sisätilojen puolesta niin messukeskus jopa vie voiton Rubeconin tuosta Dipolista. No, Dipolissa tietysti oli nämä ulkotilat oli huomattavasti mukavammat ja porukkaa liikkui paljon enemmän siellä ulkona. Nyt messukeskuksella päin, niin ei sitä Rubeconia oikeastaan huomannut ennen kuin tuli siihen ihan messukeskuksen kohdalle. Siinä etupihalla oli sepät takomassa, mutta aika vähän mitään muuta. Että se ei niin kuin tämmöinen hilpeä outouden ilmapiiri ei levinnyt siitä messukeskuksesta kovin kauas. Mutta messukeskuksen sisällä oli kyllä paljon paikkoja sitten. Siellä oli ihan täysmeno päällä. No, tosiaan paikat toimi ihan hyvin. Lautapelipuolelle oli ihan okosti tilaa. Kyllähän se vähän loppui kesken ja lautapelit sitten valu siitä sitten ympäristöön. Mutta ihan mukavasti kuitenkin mahtui. Ei siellä nyt ollut mun nähdäkseni kuitenkaan ihan hirveätä vaivaa löytää itselleen paikkaa, missä pelata. Positiivista oli se, että lautapelialueen vieressä oli tämä kokemuspiste, jonka pointti on se, että siellä voi kokeilla kaikenlaista. Siellä oli figumaalauspistettä, joka ilmeisesti oli kerännyt aikaisempaa enemmän väkeä siksi, että se oli paljon helpommin löydettävissä. Ja lisäksi siellä oli lautapelien demot. Lautapelin demopuoli on ollut mulle semmoinen, että mä en ole sitä hirveästi kattellut, koska se kokemuspiste on Dipolissa ollut ihan eri paikassa kuin lautapelialue. Ja kun mä oon lautapelialueella, niin mä en näe, mitä siellä kokemuspisteissä pelejä demotaan. Ja se on ollut mun mielestä huono juttu. Mutta nyt ne oli vierekkäin ja homma toimi tosi hienosti. Mun mielestä tää oli ihan selkeä parannus. Ja siellä oli myös kokemuspisteen puolella Helmet-kirjaston porukkaa sitten pelauttamassa lautapelejä, mikä oli kovasti hieno juttu. Ja no miinuspuolia messukeskus Rubeconista nyt lähinnä tulee ruokapuolelta. Messukeskuksen ravintolatarjonta oli aika nihkeetä, jos ei Hesburgerista tykännyt, niin se ei nyt oikein palvelu. Et olisin kaivannut siihen, vaikka oven eteen muutama hyvä katuruokakärry, niin olisi puhuttu jo asiaa. Paljon muuta ei olisi tarvinnutkaan. Mutta tämä nyt tämmöistä pientä ja varmasti niin kuin ensi vuonna on sitten taas otettu opikseen tämänvuotisesta ja messukeskus toimii entistä paremmin paikkana Rubeconille. Väkeeseen riitti. Vissi yli 4000 ihmistä, että olisiko uusi kävijä ennätys peräti tullut. Ihan komeaa juttua. Ja lautapeliseuran pelitiskiltäkin lainattiin jotain, mitä yli lähemmäs 800 peliä. Mutta tosi hienoa. Kyllä iso kiitos kaikille, jotka siellä lainaustiskin takana toimi. Työskenteli, se oli hyvää työtä. Ja taisi jonkin verran helpottaa se, että Salberin Mauri apureineen on nähnyt hirvittävän vaivan ja viivakoodittanut kaikki seuran pelikirjaston pelit ja katsonut niille paikan hyllystä. Joten nyt kun joku peli pitää löytää hyllystä, katsotaan, että se on kohdassa I2 ja sieltä se myös löytyy. Tämä on varmasti suunnaton parannus asioihin. Siitä todella iso käsi Maurille, että tämän homman on organisoinut. No, mä menin tietysti paikan päälle pelaamaan. Mulla ei ollut omia pelejä mukana kuin junamatkaa varten, joten sitten lähdettiin hyllystä penkomaan, mitä sieltä löytyy. Gallerist Vital Lacerdan taidegalleria-peli oli oikeastaan ainoa sellainen, minkä mä olin etukäteen päättänyt, että tuo testataan. Taidegalleria-aihe oli tuolle Noalle puhuttavissa helposti ja muakin kiinnosti ja olin tästä ihan hyvää kuullut Shut Up and Sit Downista ja lukenut tuosta Spielboxista. Mutta kyllä tämä sitten vähän oli se pelko, että Lacerdan pelit kun on tuollaisia raskaan puoleista, tämä on vähän liian raskas ja se kyllä toteutui, kyllä tämä oli. No tunnissa me saatiin se kaksin peli veivattua läpi, se oli ihan piti siis kutinsa tämä 1,5 tuntia per pelaaja, mutta aikamoinen hässäkkä se on ja ehkä vähän liian hässäkkä siihen nähden, mitä se tarjoaa. Esimerkiksi se ajatus, että mun pitäisi sen säännöt selittää jollekulle, niin täyttää nyt jo mielen sellaisella kauhulla, että todennäköisesti galleristiin ei enää palata. No, Battle Lore vanhoista klassikoista tuli nyt testattua ensimmäistä kertaa, sekin oli vähän sekava, kun siihen ihan kylmiltään hyppäsi sekaan, mutta Memoir-pohjalta se nyt tietysti meni jotenkin. Minusta ihan hyvää kehitystä Memoirista, mutta toistaiseksi pärjätään kyllä Memoirilla. Huomattavasti positiivisempi
vaikutelma tuli Kodama The Three Spirits-pelistä, jossa siis rakennellaan puita. Ja tota, tää on hieno, tässä korteissa on oksia, ja sitten sitä on yksi kortti, missä on puurunko, ja siitä lähtee sitten oksia sitten haaruttuu eri suuntaan, ja niissä oksakorteissa on sitten kuvioita, on sieniä ja matoja ja tähtiä ja kukkia ja näin päin pois. Ja pisteitä tulee aina silleen, että siitä uudesta kortista lähdetään sinne runkoon päin. Että jokaisesta kortista, jossa on sama kuvio, niin tulee pisteitä. Että tällä lailla, kun saa monta korttia peräkkäin, jossa on sama kuvio, niin pisteitä tulee joka vuoro kauheasti. Mutta sitten on rajoitus se, että sellaista korttia ei saa pelata, josta saisi yli 10 pistettä. Jolloin tämä niin kuin vähän pakottaa haarottamaan sitä puuta. Ja vähän miettimään, että mitenkä tehdään. Sitten tietysti tila loppuu, koska ne oksakortit ei saa mennä päällekkäin täysin vapaasti. Ja sitten tässä on tämmöisiä välikortteja, millä sitten saa pisteitä aina muutaman kerran pelissä. Ja niitäkin voi sitten koittaa optimoida. Aika kevyt, varsin intuitiivinen, oikein hauska ja tyylikäs peli. Valitettavasti saatavuus Suomesta taitaa olla melko kehnoa, mutta jos tätä saisi helposti, niin suosittelisin ehdottomasti hankkimaan tämän hieno peli. Sitten hyllystä noukittiin Porta Nigra. Tämä oli nimi tuttu Spielboxin arvostelusta. Paljastui siis Kramer ja Kiesling kaksikon tekeleeksi. Aika hieno peli, tässä rakenneltiin antiikin Rooma kaupunkeja. Ostettiin eri värisiä tiiliä ja niistä sitten koottiin kaupunkeja ja siinä sivussa pyörii kaiken maailman hässäkkää. Pikkasen pitkän puoleen niin meillä noin pari tuntia tähän meni ja mä luulen, että kokeneillakin pelaajilla tämä on melko pitkä viritys kuitenkin. Nelin pelin ehkä saattaa ainakin 1,5 tuntia saada takottua, mutta mun mielestä vähän liian pitkä. Siihen nähdään tätä toista aika paljon itseänsä, mutta kuitenkin varsin positiivinen elämys. Pelaaminen oli oikein hauskaa. Ja tota, kyllä tämä ihan mielenkiintoisia haasteita tarjosi. Tässä oli hyvin paljon sellaista, että kaikkea haluaisi tehdä, mutta todellakaan ei pysty. Eli vähän Kramer ja Kieslingin toimintapistepelien tapaa, vaikka tässä olikin aika erilainen tämä toiminnon valinta. Systeemi, tässä on toimintakorttipakka aina. Sitten pelaat yhden kortin, sulla on kaksi vaihtoehtoa, pelaat niistä toisen ja valitset siitä 2 tai 3 toimintoa siitä kortilta, mitkä sä sitten teet. Eli sulla on rajallinen määrä per vuoro ja sitten rajallinen valikoima per vuoro ja sitten aina saa uuden kortin ja näin. Ihan jänskä viritys, kyllä tää oli tämmönen, mutta pikkasen ehkä hukkuu tonne perus-europelien massaan. No, iltaviihteenä pelattiin Castle Blastia, tää on tämmönen hilpeä peli, jossa on tuota murskauspallo, jolla semmoista puupalikkalinnaa sitten tuhotaan. Tää oli tämmönen pieni lasten peli. Aika omituinen juttu. Eka kierros oli niin lyhyt, että 4 pelaaja ei ehtinyt saada vuoroa, kun 3 pelaaja jo voitti peli. Että tämmöistä aivotonta viihdettä osastolle ihan hauska viritys, mutta ei tätä nyt ehkä kuitenkaan välttämättä toista tarvitse pelata. Sunnuntai-aamuna kaiveltiin hyllystä kaksin peliksi On the Underground. Tämä on vanha Sebastian Bleasdalen junapeli, ilmestynyt 10 vuotta sitten. Ja tota, tämä oli ihan hyvä. Lontoon metrokartta on jostain syystä semmoinen. Siinä on jotain maagista niiden asemien nimissä ja näin. Sitä on aina ilo katsella tässäkin pelissä. Sitä pääsi tuijottelemaan. Rakentelemaan metroreittejä sinne sitten. Siinä oli aika hauska semmoinen matkustajamekaniikka, että se on matkustaja, joka kulkee tietyille asemille, ja sitten sen täytyy sinne päästä mahdollisimman vähällä kävelyllä, niin sen siellä valitsee sitten reittinsä. Laskettiin pisteitä, se kyllä aivan törkeästi väärin, mutta tota, se oli hauskaa saada satoja pisteitä, niin tässä oikeasti ihan niin paljon kuuluisi saada pisteitä. Mutta kaikkineen jätti todella hyvän fiiliksen tämä peli. Ottaisin mielelläni omaksi, mutta sitten kun kattelin, niin tämä ei olekaan ihan niin triviaali hankinta. Tämä on ilmestynyt 2006 ja sen jälkeen ei ole tullut uutta painosta ja tämä on siis hyvin synkästi out of print. Suomessa joku tätä Board Game Geekissä kaupitteli, hintapyyntö aika rapeat 160 euroa. Ei se ehkä ihan sen arvoinen ole, mutta selvästi tälle pelille on kysyntää ja tarjontaa sitten vähän heikommin. Jos nyt jollakulla sattuu nurkissa pyörimään ylimääräinen On the Underground, niin saa minulle kaupitella, kyllä mä se ostan. Ja tota, sitten kaivettiin hyllystä Havana. Havana on Kuuban sisarpeli. Kuuba on siis tää tämmönen resurssikuutiohärväys kuubalaisteemalla. Havana on tästä, kierrättään samaa taidetta, mutta pelillisesti aivan eri keissi. Ja tota, Havana oli ihan hyvä peli. Tässä oli tämmöinen kanssa mielenkiintoinen toimintakorttimekanismi. Eli sulla on aina 2 korttia, jotka kertoo, mitä toimintoja sä saat tehdä. Ja samalla ne kertoo myös vuorojärjestyksen, missä järjestyksessä toiminnot tehdään. Ja sitten aina joka vuoro toinen niistä korteista vaihdetaan uuteen. Ja sitten sulla on rajallinen valikoima kortteja. Ja kaikki pitää käyttää ennen kuin ne saa takaisin. Ja siinä sitten kerätään rahaa ja resurssia ja sitten rakennetaan rakennuksia. Voitin, joten tämä on hieno peli. Ei vaan, mutta ihan hauska. Aika omintakeinen viritys. Pelaisin kyllä ihan mielelläni toistekin.
Sitten mitä tästä lautapelidemotuksesta tuli puhetta, niin siinä katselin, että Dogmusta oli tarjolla demotettavaksi. Tämä on siis Lautapelit Fiin uusi peli. Samoilta Toad Kingsiltä, joka on tehnyt Realm of Wonderin ja Allies Realm of Wonderin. Ja tästä oli etukäteen tieto, että tätä on nyt saatu muutama kappale Suomeen pikarahtina, että pystytään demottaa Ropeconissa. Tässä elokuun puolella tulee sitten varsinainen erä ja peli tulee myyntiinkin. Niin pitihän tämä testata ja viimeisenä pelinä juuri sopivasti vartti ennen junan lähtöä saatiin loppuun Dogmus. Ja tämä on ihan mielenkiintoinen peli. Tämä on mun mielestä Toad Kingsin peleistä kyllä ylivoimaisesti paras tähän asti. Siis tämä pelaisin jopa ihan mielelläni. Tästä on hyvin yksinkertainen idea. Pitää saada omia nappuloita laudalle siten, että pääsee mahdollisimman monen laudalla olevan temppelin viereen. Ja eteneminen tapahtuu sillä lailla, että omien nappuloiden viereen pelataan. Ja sitten siinä on muutama kikkakolmonen, mitä voi tehdä. Ja ennen kaikkea se pelilauta koostuu 8 palasesta, jotka voi kääntyä ja joita voi siirrellä paikasta toiseen. Eli tällä tavalla pystyy vähän oikaiseen, koska jos vaan pitäisi reunasta lähteä yksi palikka kerrallaan laittelen sinne niitä nappuloita, niin siinä menisi ikä ja terveys, mutta sitten kun niitä laattoja saakin pyöritettyä ja siirrettyä, niin yhtäkkiä pystytkin laajeneen moneen paikkaan. Tämä oli aika nokkela viritys, vähän tämmöinen putslemainen, tässä hyvinkin tämmöinen, joka vuoro on semmoinen pieni putsle, että miten parhaiten saat tässä aikaiseksi. Mutta toisaalta tässä on vähän nähtävissä hillitöntä jäätämisvaaraa, mutta kun vuorolla saa pelata vain 3 nappulaa, niin se ei ole kovin kamala jäätämisvaara. Mutta jotenkin tämä resonoi samalla tavalla kuin Kingdom Builder, josta tykkään, joten tästäkin pidin. Ja sanoisin, että jos Kingdom Builderista et pidä, niin Dogmuskin ehkä menee ohi. Paitsi jos inhoat Kingdom Builderia sen takia, että siinä on se yksi kortti, joka pelataan. Tämän tyyppistä elementtiä Dogmuksessa ei ole, mutta muuten tämä tuntuu hyvin samantyyppiseltä peliltä kuin Kingdom Builderi. Eli jos Kingdom Builderi miellyttää, niin Dogmus kannattaa ehdottomasti tsekata. Pikkasen tämä on kaoottinen, ehkä oma, pelattiin nyt 4 peliä, sanotaan, että oma suosikki voisi ehkä olla 2 tai 3 pelaajaa. Täytyy nähdä, kun saan oman kappaleeni, niin sitten pääsee testaamaan vähän tarkemmin, että semmoista kaoottisuutta ja tilanteen elämistä pitää kestää tässä pelissä. Mutta saa nähdä, odotan mielenkiinnolla lisää pelejä. Kyllä tämä jätti ihan hyvän vaikutelman. Sitten tuolta myyntipuolelta löytyi Doorway Gamesin tiski, josta nappasin Tiny Robotsin tutkittavaksi. Tätä päästiin tänään nyt testaamaan. Tämä on tämmöinen rakentelupeli, missä tehdään robotteja ja yritetään saada osasista koottua sopivasti robotteja. Ja mitä hienomman robotin saat tehtyä, sitä enemmän tulee pisteitä. Tässäkin aika tämmönen hauska putselemäinen peli. Pikkasen ehkä nyt ensipelien perusteella fiilis on se, että tämän pelaaminen ei loppujen lopuksi ole itse asiassa kauhean hauskaa. Mutta katsotaan, täytyy pelata lisää ja perehtyä. Nyt on ihan semmoinen ok positiivinen fiilis, että toi ihan mielenkiintoinen peli. Eli ensivaikutelma oli huonompi kuin mitä vaikutelma oli ensimmäisen pelin lopussa, kun saatiin loppujen lopuksi säännöistä tolkkoa, tuossa oli muutama vähän huonosti selitetty kohta säännöissä ollakseen noin yksinkertainen peli. Mutta katsotaan, tuosta on arvostelua luvassa kyllä, kunhan saadaan muutama pelikerta vielä lisää. Mutta siis ihan positiivista, tuommoinenkin suomalainen pelijulkaisu saadaan nyt syyniin. Mutta semmoista, Ropecon oli hieno elämys, kannattaa käydä ensi vuonna. Ropeconissa on kivaa ja hyvää lautapelitarjonta. Lautapelipuolella seuraava tapahtuma onkin sitten jo muutaman viikon päästä, 3 viikon päästä elokuun lopussa Kuopiossa Hexagon. Tämä on siis heksapeleihin erikoistunut, eli tarkoittaa 18XX-junailuja ja sotapelejä ja muuta raskaampaa. Saa sinne tulla kevyitä fillereitäkin pelaamaan, ei sinne mitään, mutta erityisesti tapahtuma on suunnattu peliharrastajille, joita kiinnostaa raskaat pelit. Tämä on siis hyvin tämmöinen klassinen pikkukoni, jossa pääsee pelaamaan kavereiden kanssa pelejä. Ja tämä on lautapeliseuran vakionaamuja todennäköisesti taas sankoin joukoin paikalla. Ja syyskuun puolella on lautapeliseuran aktiivikon, eli jos olet lautapeliseuran aktiivijäsen, niin tällaista herkkua on luvassa. Tällä kertaa Tuusulassa, tämä on ollut perinteisesti Sonkajärvellä tämä tapahtuma, mutta nyt kun se on Tuusulassa, niin minäkin pääsen paikalle. Jos olet lautapeliseuran aktiivinen, niin tule ihmeessä paikalle, siellä on kuulemma kivaa. Jos et ole lautapeliseuran aktiivinen, niin kannattaa olla. Tällaisiakin etuja on luvassa.
Ja sitten tietysti loppuvuodesta on sitten tapahtumapuolella lautapelaamaan ja Essenin pelimessut ja kaikkea muuta mukavaa, mutta niihin on vielä aikaa. Hauskaa loppukesää, alkusyksyä, hyviä pelejä ensi viikolla. En tiedä, tuleeko vielä ensi viikolla seuraava video, mutta koitetaan tässä nyt päästä tämmöiseen noin taas kerran viikossa tahtiin. Ja sääntövideoitakin tehdä nyt syksyn uutuuspeleistä ja näin. Mutta hauskoja pelejä siihen asti, kunnes taas seuraavan kerran nähdään. Moro!